No, lopeta itkeminen, seuraa mua. Joo. Ja ai niin, sun vaatteet on kauheat. Kiitos. Älä näytä noin surulliset. Älä hymyile tai mitään. Älä surra. Älä tee mitään. Oo vaan sun normi-elämällä. Ok. Parempi. Seuraa mua. Ok. Tyypit, mä vaihoin miltä tää tyyppi näyttää, et juu. Tuu tänne. Joo, koko ajan. Eka otetaan toi ruopinni ja laita se roskiin. Miksi sä noin teit? Ole hiljaa. Nyt laitetaan hienompit hiustyylit. Ja sitten vaiha sun vaatteet näihin. Mä en tykkää näistä. Sä saat. Mitä siis sanoit, että mä en tykkää näistä vaatteista, eikä näistä hiustyylistä? Sä saat kyllä selkään, kun mä ollaan perillä. Mitä? Mä kerron sulle nopeet. Mitä sä